Moikka moi! Miks tää irtoaa nyt? Tässä on 2 tyyppiä. Miks tää tulee tän mukana aina? No siitä tarvitse kyllä. Tässä on 1 tyyppi. Tässä on toinen. Sitten tässä on tämmönen tykki. Tälleen. Ja tälleen. Sitten nää on siisit. Nää on oikein niinku verrissa. Ja tässä on ikkuna. Täällä on tämmöset. Näitä on 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. On niitä 6. Tässä näitä on 3. Kaikki on 3. Ja vessapenttakin. Ja sitten täällä on sissipaikka. Nämä on tämmöiset ruokastot. Täällä on kiikarit.